Oho. Miten sattui tuommoinen hasardiliike? Mistä minä autan? Muutosten aika on nyt käsillä, kun lauhtui 24 asteeseen, niin sitä saapi sääntöjen mukaan niin lyödä täyden poka. Ei siinä, ei ole sanottu ohjeessa, että saapiko sitä heti alkaa ajamaan täydellä painella, kun menee alle 25, silloinhan sitä toimintaa oikein. No. Oikein toimittaa. Tuosta pannaan vielä, kun numero tuossa sattuu sopivasti olemaan. Meneekö huono, kun vaan tuo numero. Kävin tuossa pikku ruokatauon pitämässä kävin. Semmoinen putkisämpylää syömässä tuossa. Holtsikalla. Hotdogki tai mikä se on semmoinen putken työn, että putkisämpylää se makkara. Semmoisen kävin nielasemassa tuossa. Söin silloin vähän ennen kuin töihin lähin. Alaako vähän hiukomaan, niin minä tarvittaa käydä joku pikku purtava ottamassa, kun enkin halua eväitä tehdä matkaa. Havukeikka nyt melkein. Mä en tiedä, jos se vaikka kiristyy tuo pakkanen. Tässä maanomistaja leviää koivukuormakin vielä. No, toivottavasti se pysyisi laahan, että saisi viedä täyden kuorman, kun se oli 3 nippua piti sille viedä. Ei kehto tuo alkaa ajamaan tuon vastarannalle kahta puolikasta kuormaa. Ja kaipa sillä onkaan aina monta kuormaa niitä koivuja vielä tuolla pinossa. Tuolla tuolla kääntöpaikalla. Kääntöpaikan vieressä. Ja sikäli oot tuota espaniikkiakaan niin suhteen, että ei ne ainakaan lopu. Tätä ajaa kun meidän aatot nyt. Ei se saa suorassa pysymään tuon nivun, ettei tarvitse kolokkailla. Nostella kyytti.
No. Hyvä ottaa videotallennetta tuosta, kun ajaa yli. Jotta todisteita on, että on. Se uusanna tosiaan ajanut. Teoto siinä meni puuauto täydellä kuormalla ohi. Siihen ja siihen aikaan. Se on pirtin ikkunasta tuolla kahtanut mantereen puolella, että 28 on pakkasta, että mitä helvettiä. Eipä ne tavan tällä jo tiiä näistä säännöistä. Mikä se mukaan sitten? Eikö se on tuo, kun se on tuo riipukkeen tuo haarukka on vähän väliä, niin se. Niin tukevasti nyt. Niin tukevasti jalat on maassa, niin se nyt tuota tuntuu tällä hytässä asti. Lyöpi tuo. Tuo riipuke tuohon haarukkaan kopsuttelee. Näettekö kuuluu niin terävän pauken. Ja sitten on siinä vähän klappia on tuossa kylkiliukupallossa tuossa ylettimellä. Ei paljon, mutta vähän. Sieltähän ne tulla vohkasi etten taloon. Edellä aika taas menemään tuota huurun toi ikkun. Kyllä ennenkään heti huomaa tuossa autossa, että se puolikymmentä astetta ollaan tuossa Kaaliksen kylälläkin, niin tuota. Näet oliko 20 astetta mennään pakkasta, niin se heti tunsi autossa, että se on eri pehmeämpi se on. No, tervainen ravollinen tuo ovi vähäksi aika, kun menee niin huurru tuo ikkuna. Tää hyttäkin on eri lämpimämpi nyt. No. Otetaan vähän vähemmäksi. Oli tuossa kylän lähinnä liput oli suorana tangossa. Minä ajattelin, että mahtaa katsi olla melko raetiskeli.
Oi, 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 oi. No, elämä nyt takerussi. Toloppa. Täytyy täältä ottaa tätä päältä, kun tässä on tämmönen patti. Ei lähde tuota. Huilailee. Hirveen tarkkaan lukemaan. Tuukko jää vähän roikuksiin tuonne. Nostellaan. Aika hyvin kommenttia tullut siihen, missä neuvoja annetaan tuota alalle tulijalle. Siellä on kyllä kymmeniä vuosia ajanneet tuota kirjoittaa hyviä tuota kommentteja osaa. Kyllä se kokemushommakin on semmonen, että tai siis kokemukset semmoisia, että lähtee niin reissun päälle ja uskaltaa lähteä tuota kotitaajamaan kauemmas, niin tuota sieltähän ne parhaat opit tulee. Lähettää niin ihan uusia maisemia kahtelemaan ja muuta, että en tiedä, olisinko enää itsekään puuajossa, jos en ole silloin, että olisiko tuota leipiintynyt sitten tuota tähän hommaan, kun jos en olisi lähtenyt silloin 07 tai oikeastaan silloin 05, kun mettäkoneen hommissa kävin siinä myrskysavotolla, niin. Saattaa olla, että olisin leipiintynyt, jotta olisin vaihtanut suoritealaa tai jotta. Ne oli kyllä niin hyviä kokemuksia, niin 05-07 reissut. Sattuja tapahtui kaikenlaista. Kaikki oli uutta. Niin ei osannut niin jännittää sitä epäonnistumista niin nyt, että kun on miten asiassa kohta alkaa 10 vuotta olla täällä. Täällä tätä touhua, niin tosi enemmän jännittää se, että sanoo väärin tai tekee väärin. Vähän se jännittää, mutta niistä sitä oppii. Näköisiä pitkiä puita, niin hyvin passaa tuonne toloopan viereen nuu. Ja
No kohta alkaa sille läpi näkemästä. Ikkunasta enimmät huurut on hävinnyt. No, mikä se joku Latvan pätkä on tulla poikittain, niin ei meinaa asettu. Oho! Se olikin haarapuu. Huorapuu oli, rysti sen poikki. No. Menepä nyt sinne tulevaan vielä. Eikö se asetu? Tein aina toisinpäin. No, sitten siitä. Kylläpä siinä alkaa olla. Alkaapi olla, joo. Joo, saa nähdä, kehtäisikö alkaa nyt laittamaan tuota viikonlopulla, niin tuota päällikölle sanoin, että minäkään hakkee tuon kumivarsivalon kiinnikkeitä, niin laittaa tuohon auton kylkeen. Vähän lamppuja. On niin jotenkin niin orvon näköinen tuo, kun se ei ole tuuliohjaimessa, vaan ne on valottu. Se muuten on originelli valot. Siinä on sitä sermissä ja tuolla ylhäällä. Se on jotenkin semmonen vähän niin puolitiehen jäännen näköinen. Kun hytin ympärillä vaan näkyy lamppuja. Tyvii tuolla keikkasi kun pystyy. Ei mitään joulukuusta oo aikamus tehdä, mutta tuota vähän semmoista silmäkarkkia. Vähän silmäkarkkia, joo. Joka on eri mieltä noista koristen vallosta, niin se saa pitää sen asian omana tietona. Jos ei ole kereen, niin tuossa välissä kirjoittaa kommentti, että ne on ihan humpuukki. Tahtaa olla, kun sille joku tuota ähvä Volvolla ikänsä ajanut kuulee tuommoisen, niin se hyvin herkästi ne sanoo, että niitä ei ollut silloin 70-80-luvulla. Hyvin pärjätti, niin varmaan on pärjännyt. Kyllä on mukavaa aina intättää joskus vanhoja äijiä, justiinsa tuosta pikkusen niin pilike silmäkulmassa, niin huuvattaa niitä jossain vetterin pöydässä.
ne on pikkusen on ajat eri. Niin kuin se oli siinä se rekkakuskit Suomi-sarjassa se. Mikä homma? Niin se oli se sora-auto firma. Missä se vanha äijän. Sehän oli joka asia, että kun ei sitä ollut 80-luvulla, 70- ja 80-luvulla tämmösiä. Vanhoja jermuja. Kyllähän niitä mielellään kuuntelee kokemuksia niin tämmöset itessä työntekemisestä, vaikka kun se alkaa se tahto se natina alkaa sitten näistä justiinsa, että kun autoa vähän laitetaan ja tuunataan, että siinä. Että on sitä rahaa mistä laittaa tyhjän päiväsyyksiin. Mä pitää sanoa, niin nuka ei nukalla Mikko, kun tuo. Eikä risti auvine, että tuota että osaat että jotkut ostaa venneitä ja kesämökkejä ja hän tuunaa rekkoja. Mukavahan se on, kun se piristää sen vähän omaakin mieltä, että kun vehkeet ei ole ihan semmosia niin kuin ennen aikaan keltaisen kuljetuksen sisuut oli. Että ollut mittalampuja niissä. Kelpo kuljetuksen A, niistä joskus sanottiin, että pakko alkaa laittamaan vähän lamppuja, että hän näyttää ihan kelpokuljetuksen autolta. Nuoremmista ei maha moni edes muistaa koko kelpokuljetusta. Se kelpokuljetus, oliko se ihan tää, se taisi olla ihan postin täysin omistava firma, että onko se niinkö nyt vastaava kuin PostNordi tai joku, miten ne on mennyt yrityskauppahommat, en tiedä, en ole niihin perehtynyt niin paljon. No, eikö se sattunut leuasissa? Nyt tää oli painava korallinen. 1200 onkohan paha. Ja se voi mennä tuolla siihen huurukkaan sitä pitkä aika, kun minä pesin tuolla vurtin lasikliinerillä tuu. Onko se sitten, että kun se on tuossa nosturiovessa ollut ja kun se on jäätynyt ja lämmennyt, että onko se menettänyt tehonsa? Kyllä sitä tätä vaahtoa tulee, mutta monesti se menee monesti herkästi ikkunan huuruun, kun se on likaan. Täällä kokeilla sitä TikTok-kikkaa, että partavaaholla pestä. Se ei huuru. Otetaanpa sitä sievästi, että ei lähde pyörimään tuohon.
pinolloin. No joo, kylläpä siinä alkaa olla. Oi no nyt se tunti eteni tosta leviää koko pino, jossa tuolla oli tuo yksi pätkä. Tuo pitää melkein pelastaa tuota. No sekä joku latvus tarttu siihen vielä. Ei vaan kun se on, ei kun ei se ollut, että oksako siinä. Neppä siitä. Huitsin Nevada. Miten se tuo oksa tuonne sattuu? Oksa sattuu tuonne kouraan noin nätisti. Pyöräytetään mä sen sinne penkaan. Vähän vettä sivulle päin. Äkki, että siellä on tuolla toloppaan menneet tuo kettingin toinen päin. Otti. Vähän kallella on tuo kärry tuonne pinnan päin, minä otte yltikö se tuon koralle, joka... Se Emma. No joo. Kulutetaan vaan tuon akku loppuun tuosta kamerasta, kun näkyy 30% olevan jäljellä. Illa on ollut täällä hytässä, niin ei oo tullut tuolla. Ei oo tullut latailla tuosta. Maanomistajalle tässä tuota koivuja. Otaanko se tällä tuota vähän hankala, kun on tuo ajohomma tässä ollut tuota käynnissä, niin en oo kehannut tulla tähän tästä lastaamaan aikaisemmin, niin minä että pitää vattaa nyt, kun ne lähti konemiehet kotiin. Kävin tuossa välissä vein sen havun kuormai. Pakkanenkin pyssyi ne 24 ja 5, sitä se vaihteli nyt, että tuota, kestää tuota täydellä kuormalla ajella tuosta ihan huoletta. Miten se menee, kello alkaa puoli yksi alkaa olla. Kahto, miten se menee aika, tekeenkö minä vielä hakkeen yhden kurman tuota
tehtaalle sitten vielä tästä vaan ajanko minä siitä kotiin. Tulee ne kyllä vähän tyhjä ajia. 15 kilometriä siihen näin, mitä tehtaalta lähtis ajamaan. No! No niin, minne tipahti. Minne se ottaa kiinni? Ottaako se minne? Käytetään vähän auki koura, että se oikaisen. Ei menetä aikaa, oikeastaan saa paljon aikaisemmin pysty edes viemään näitä koivuja, kun se pitää tuosta yleiseltä tieltä purkaa pellolle. Otetaan vähän toisesta päästä kiinni ja enemmän noin, niin se ei ota tuonne lokasoijan kiinni. Yleiseltä tieltä pitää purkaa siihen pellolle, niin saavi raahassa leveä se tie on, mutta siinä on melko pitkälle iltaa asti on sitä liikennettä, siellä on melko pari isoa kyllää sinne tien päässä. On sitä lahkasia melko lailla. Ja nyt tähän tuli vähän parempaa tätä koivua, ei mitään. Eilen tätä minä tästä otin yhden kuorman tuon tehtaalle. Ei, niitähän meni toista tuntia tabletessa kyytti. Oli ne niin kuin mutkaisia ja oksaisia, että voi älyt. Piti ruveta jo kirroilemaan välillä. Nyt tämähän on ihan suht hyvä. On sitä tuossa toisella puolella hyvän näköistä koivua. Siinä oli nyt numerot ilmestynyt, kun ei eilettä uskaltanut alkaa tuosta ottamaan, kun missä ei leimoja ollut noissa puissa, että mitä, minkä numeran tähän tulee niin monta eri myyjää tähän tien varten, niin tohin mennä ottamaan, vaikka saman numeron puita on. Tai niin yhtä numeroa on tuossa, niin ei välttämättä oo kaikki samaa erää. Sen takia ne on justiinsa leima hommat. No tietenkin nyt pinolappia laittoa, niin sillä on eri asia. Hop, eläpä sinä siltä. Tipu minnekin. Tämä tuonne haarikka, kun minä ne on sinne eilen illalla nakkasin. Raitis oli keliperkille tuossa Kasporissa tehtaalla, niin piti takki olla kyllä korvia myöten, niin vetoketju kiinni. Vielä poskia. Posket on niin tuli kuuma, että viima kävi. Tuuli otti poske. Muutaman
Rovaniemellä ja sen automiehen kanssa raataltiin. Rovaniemen yläpuolella katsoin, että oli 34 nyt pakka. Tää oli nyt pakka, niin kun tuli tullut. Mutta muuallakin raatista. No, lämmä. Tässä on, tämä kyllä tulee näistä, niin valtaosa kyllä näistä puista, niin on ihan tämmöistä oikeata klapikoivua. Saattaa ehkä näyttää, että jonkun vänkkänä tuossa. Kyllä tämä on ihan semmoista, mitä itsekin vuosi omasta metästä myy isännille. Tipuppa sinä pätkä siitä pois. Se on tuossa se pätki. Tästä ei hirveä siirtyminen ole. Purkupaikalle, että kun menee tuonne mantereen puolelle, niin siinä ei tarvitse ajaa tuota montaa kilometriä. Käytännössä kun täältä tullaan pois, niin käänny asfaltille, niin heti siihen saan purkkaan. Ei sen kummemmin tarvitse tuota kuljetella tuota. Menee satamasta tuu sitä pois, niin heti kun asfaltille tuu, niin tuota siihen puraan sitten. En ala edes sitoutua. Oho. Sieltähän tippuu pätkiä tuota välistä. Onko ne sitten, ne on niin jäisiä, että ne rasahtaa poikki. Onnaa vaan tuonne talovan nokkaan, jotta puita vielä. Jos se sattuu, että talon isäntä on justiinsa kuseilla käymässä, niin se kahtoo pirtin ikkunasta, että nyt se tuopi koivu ja talovan nokat paistaa. Pannaan tuohon tuommoinen vähän. Tällä puolen vielä oli se talo siinä. Eilen kävi vakoilemassa sitä. Ei varmaan, en usko, että ei ole yhden kahden puun päälle, vaikka ei ihan niin täynnä olekaan. Miten muuten.
Sylviis, 10% akku. Ei varmaan riitä kovin pitkäksi aikaa. Ravolla täysin. Ritisen ja rutiis. Tää on varmaan tuossa toiselta puolen ottaa. Minä tulen. On niin pirun loiva tuo pinon nokka tässä. Ei tarvi urkki, otetaan tuosta, kun oli niin hyvän näköisiä pitkiä puita. Pohjalliseksi puita. Ainakin toisesta päässä pinnaan nämä näytti kyllä älyttömän hyvältä. Meinaa vähän keikkoa, kun mulla jouset on yllällä autossa. Kun on saatana jo tommosen 1.5 metrin korkuisen maavallin päällä nämä pinot tässä. Niin nää edettään tein tästä tätä koivukuormaa. Eihän tän nähnyt helvetti ennen kuin pohjapuita otti niin kunnolla. Olihan nämä samaa numeroa. Onko minähän kaksi kertaa jo kahtonut ohi aijassa tälle illalle. Oikka kyytti, niin helpottaa sitä purkuoperaatio. Oho! Nyt siinä on taas yksi tuossa. Tipupa pois. Nyt se lähti. Kuusen tukittu. Pitääkö ottaa kerralla vähän kauempaa, niin ei. Lipsotetaan vähän kohoraa aakit. Lähde kaikki matkassa. Tuntuu aika koivuvoittoista olevan tässä tämä Savota. Tässä on helvetti kuinka monta sattaa kuutiota oli koivuja. Havuja ei ole, kun paljonkaan näitä tullut. Tuleeko kaksi kuormaa kohtaa tuosta? Kuusi tukkia on. 1,5 kuormaa. Tuo yksi hyvä puu pois tuolta välistä. No, eikö se hallo luistaa? Nyt se.
ollut sen verran juluman jytikkä, että otetaanko me tuota ne matkaa, niin saavi halakomaan pölökyn siitä, että tuskin alakkaan halakäsipelissä tekee. Jos maatila isäntä sattuu olemaan, niin varmaan halakohon kone löytyy. No. Ui. Halakoma pölökkä. No ei tuon, niin no kyllä ne on näille puille tietenkin riittää tuommoinen 25 senttiä. Saattaa olla 30 senttiä tuo tyvitus. Oi, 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 ottaa tuo. Kaukana tuo pinoa, kun minä sihtasin tuohon tuohon enempi tuota pinnaa varten tämän auton, mistä minä aluksi lastasin. Vähän tuota etäisyyttä tullut. Miten se nyt näyttää 11%, äsken näytti 10%. Kamera, mutta joko sitä loppuun virtattu. Tyhjää omikseen tällä höpötteli. Siihen tuli yhden konekuorman verran tilattu. Tuohonkin kohta, niin ei tarvi koko tien vartta ajaa täytteen näitä puita. Tää ei loppuna hirveesti oo tullu edes nyt vuorokauden aikana näitä puita, kun onko kai siinä vissi on niin pitkä ajomatka. Voisinko tänäänkään niin monta kertaa kyllä ole käynyt tässä tienlajissa, mitä minä olen ohi kulukessa kahtonut näitä jälkiä. Tuolla meni tuolla... Sotaanko toinen koneporukka tuolla toista kilometriä tuonne mantereelle päin hakkaamassa. Mä menisin jää kiinni perkele hietikkoon siellä, kun tieltä päin oli purkanut kuormia ja siinä sutanut eestä, niin sehän piti jo ihan oikeasti ajamalla ajaa. Ei jäänyt tuota nahikkaa sinne, tuli vähän yllärinä, kun se oli semmoseen. Yllärinä se möyhy kohta siinä. Onko ei koskaan sattunut, että se on se kone siinä ollut tuota lanssissa, kun itse olin. Sanonut, että elää helvetti puraa tieltä käsin. Mä panin minä viestiä tuonne päällikölle, että ilmoittaa sitten. Mitäs sille yrittäjälle, että porukkaa vetää sitä päin, jos on mahdollista. Siinä on mahdollista porukkaa, se on ihan aukko siinä takana. Ei ole ongelma. Se on vaikka se tahtoo koneen meillä olla se, että ei kehata porukkaa sitä mitään puolelta. Mitä ne sanoo, että kun se keikkuu niin paljon. Vakkaammin porukka tieltäpä. No keikkuuhan sen aikaa, kun käyt hakemassa kuorman. Eri asia, jos tuolla ollaan niin normimehtäolosuhteessa, niin siellähän pystyt korjaamaan ja muutama. Miten täällä nyt, kun saaressa ollaan, niin ei sitten niin vaan aleta korjaamaan.
Se on tuommoinen, se on ihan sellaista lentohiekkaa näkyy olevan. Niin. No miten sitä tämmöllä kuivalla pakkasella saat enää asettua? Se ei asetu muuten kuin tuota, vettä aijaa ja lunta sotkea siihen, että se tuota, ja polokkia. Vähän kustannushommahan se on sekin. Halvempi se on, kun purkavat metään puoleen. Nyt se alkoi syömään tuota akkua. Enää näkyy 5%. No, eipä sepä on valmis jo tämä kuorma. Nyt syttyi jo niin punaiseksi tuo ruutu. Kyllä tämä nyt alkaa olla nähty. Näytän mä tuosta vielä kitun pätkä olevan. No nyt minä luovun. Tämä on tämän kuorman osalta. Illan viimeistä nopeita olin tulossa hakemaan. Täällähän oli saaren puolella. Pikku ylläri pylläri. Minne asti menneet? Ei tätä aikaisemmin. Aikaisemmin en oo tätä hoksannut. Nytkö tuli äsken tyhjänä takaisin tänne. Pisti silmään tämmönen pikkuharaakin. Eikä te pitää lähteä lasettamaan takaisin.